No se on moro taas. Tultiin tuosta juuri Maritan kanssa polkupyöräretkeltä. Meidän jokapäiväiseltä polkupyöräretkeltä. Tällä kertaa se suuntautui tuonne Mercadonaan, jossa käytiin ostamassa hiukan evästä. Ja tultiin takas autolle ja juotiin tuossa kahvet ja kohta lähdetään jatkaa matkaa, kun ilma on aika nätti. Tässä on semmoinen 20 astetta lämmintä ja aamusella tuli vettä, mutta nyt aurinko paistaa. Ei nyt ihan kirkkaalta taivaalta, mutta aika hyvältä näyttää. Ajattelin tuossa muutaman sanan sanoa kuitenkin tuota noin meidän sähköpyöristä. Mehän ollaan, ei nyt mitään intohimoisia polkijoita, mutta me vähän tätä meidän aluetta me laajennetaan polkupyörillä. Kävellen se on vähän vaikeaa, että ei jaksa kuin semmoisen 4-5 kilometriä kävellä ja pitäisi olla heti joku terassi silloin nenä edessä. Mutta polkupyörillä pääsee semmoinen 15-20 kilometriä ja sitten vasta on terassin oltava edessä. Meillä molemmilla on tämmöiset V-Camp polkupyörät. Ostettiin ne tuossa aikoinaan Jyväskaravaanilta semmoinen, olisiko nyt 4-5 vuotta sitten. Ja sen verran kovassa käytössä ne on ollut, että tuo Maritan pyörän akku, joka oli tuossa samanlainen kuin minulla tällä hetkellä tuo, niin tuota, se rupesi olemaan niin huonossa kunnossa, että sille ei päässyt enää kuin 5 kilometriä. Tämä mun akkukin alkaa nyt olemaan huonossa kunnossa, eli sillä pääsee semmoisen noin parikymmentä, ehkä 18 ja sitten se on loppu. 18-22, riippuu paljon avustaa siinä matkan aikana. Tämähän on tämmöinen sinänsä mukava akku, että näitähän kyllä löytyy niin kuin tuolta Amazonilta ja Alibabalta ja eBaystä vaikka kuinka paljon, mutta tässä kyseisessä pyörämallissa ongelmana on se, että tämä akun paikka, niin se on todella pieni. Katsotaan, jos mä saan jostakin avaimen siihen. Tästä on lukko ensin irti, niin voidaan nostaa sitten tuo akku pois sieltä. Oho! Se olikin näköjään auki. Jostakin syystä se ei vaan lähtenyt äsken irti. Noin. Se on tällainen paketti. Se on 36 volttia ja 10,4 amperituntia. Eli silloin kun tämä oli uusi, niin tällä pääsi semmoisen noin 40-50 kilometriä. Ja nyt tällä pääsee enää semmoinen, tosiaan niin kuin sanoin, parinkymmenen kilometrin luokkaan. Näitähän saa uusia ostaa. Juuri tätä kokoa, koska tässä tämä paikka, johon tämä asennetaan, se on niin pieni, että siihen ei mahdu yhtään isompi. Jos vähän olisi enempi tilaa, niin tähän saisi jonkun toisen akun, mutta tämä on niin kuin näette niin pieni, että mikään muu ei mahdu kuin tämä alkuperäinen akku siihen. Ja se maksaa tällä hetkellä Jyväskaravaanilta. Taisi olla 548 euroa. Minusta se alkaa olla vähän kallis, kun polkupyöräkin on jo kohta 5-6 vuotta vanha, niin eihän tälläkään ole enää arvoa kuin muutama satane. No, mä rupesin Amazonista hakemaan noita akkuja ja mä löysin tuohon Maritan pyörään, kun sitä se hajosi. Tämän akun. Mähän oon tässä kertonut tätä akun vaihdosta, kun se hajosi sitten tää meidän uusi takuakkukin täällä. Niin mä asensin tämmösen tavaratenilien asennettavan akun hänen pyöräänsä. Ja siitä sitten vaan kaksi johtoa ja niillä mä töin sitten sähkön tuohon elektroniikkayksikköön. Siinä on plussa ja miinus ja mitään muutahan se ei tarvitse. Kaikki tuotannon lataukseen liittyvät asiat on itse akussa. Ja sitten taas polkupyöräelektroniikka on tuossa boksissa tuolla alhaalla. Ja tämä akku, tämä maksoi rahteinen päivineen semmoinen 250. Ja hauskaa oli se, että tilasin 10,4 amperitunnin akun, niin sainkin sitten yli 13 amperitunnin akun. Eli tällä nyt Marita pääsee semmoinen lähemmäksi, sanotaanko ainakin 80 kilometriä, jos hiukka itse auttaa. Tässäkin on tämmöinen lukko, että itse akku ei saa sitä ihan pientä väkivaltaa käyttämättä niin irti. Eli avataan se tuosta noin ja sen jälkeen voidaan vetää sitten akku irti. Akku lähtee irti näin ja se on tuon näköinen paketti. Ja sen asennus oli helppo. Panin tuohon vähän tuommoista metallipandua, reiällistä metallipandua ja ruuveilla kiinni sen tuohon, niin se pysyy siinä erittäin tukevasti. Se ei siitä liiku. Tietysti olisi hyvä, jos ei olisi saanut tänne tarakan alle se, mutta sinne se ei valitettavasti mahdu. Ja tällä nyt pitäisi päästä sitten aika pitkiä matkoja. Se on kiinni siellä. Polkupyörät alkaa olla aika iäkkäitä, mutta munkin täytyy kyllä itselleni hankkia uusi akku. Että päästään Helsinkiin, niin tilaan sinne sen akun ja teen samanlaisen vaihto-operaation kuin tässä. Noitten akkujen latauksesta vielä pari sanaa, eli näytän minkälaiset laturit on ja sitten miten menee ladataan. Eli
Meillähän tulee takatalliin 220. Se toimii vain tuolla ulkopuolisella 220 jännitteellä, ei inverterillä. Et jos inverterillä ladataan, niin silloin täytyy ottaa sisältä. Tuossa saan sähkön ja sitten tuossa on nuo kaksi kappaletta latureita. Eli toisessa on sitten vähän erilainen pistoke, eli Maritan pyörällä tuli nyt tällainen pistoke ja mulla oli sitten joku vähän erinäköinen. Se mun pistoke on tämän näköinen. Mikäli käy niin, että ei olla verkkovirran perässä, eli inverterillä hakataan se 220, niin silloin mä saan muun muassa sähkön tästä pistokkeesta. Eli mähän rakensin tähän tämmöisen 220 pistokkeen, joka toimii inverteriltä. Että vähän semmoista tarinaa meidän polkupyöristä ja meidän akuista. Nyt mä menen tuossa sisällä käymään ja sen jälkeen otetaan avaimet mukaan, käynnistetään polkupyörät ja lähdetään käymään tuolla Benicarlossa vielä. Sinne on semmoinen joku 15 kilsaa matkaa, niin ei ole 15, vajaa 10. Ja mun akku just kestää sen. Alkaa olla aika tuttuja nämä polut jo, sen verran me ollaan fillarilla poljettu tää. Noin. Hyvihän se meni. Ja kun tuossa äsken kerroin, että minkälaiset akut meillä on ja hieman tarinaa niistä, niin täytyyhän se näyttää sitten myöskin, että miten niillä kuljetaan ja miten ne pyörää vie. No niin, tämä hiekkatie päättyy tähän ja nyt päästään oikein kunnon pyörätielle. Täällä on tosi hyvä tämä yksi pyörätie, kun mennään täältä Peniskolasta tuonne Benicarloon. Niin tähän on rakennettu ihan tämmöinen tänne maantien viereen todella hyvä polkupyörätie. Jos ei halua kulkea tuolla ihmisten ja autojen seassa tuolla rannassa, niin tulee pikkasen ulospäin ja pääsee tämmöistä, voisiko sanoa, polkupyörien highwayta pitkin Benicarloon. Tää on koko matka ja tää on hyvin punaisella merkitty, tätä on mukava ajella. Meinasiks tehdä lipat? Marita huomasi, kun mä vähän meinasin tehdä lipat tuossa, oli liukas tuota noin katukiven reuna, niin siinä vähän heittelehti. Tuosta on vielä muutama kilometri tuota matkaa tuohon Lidliin ja tultiin tähän rantaan. Tässä kulkee myöskin pyörätie, niin tässä on hyvä tuota noin ajella.